No kun mie en tiedä, kun mie en ymmärrä näistä yhtään mitään. Moro. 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 Nyt ois Nissanissa kone, joka on ei niin paskana kuin edellinen versio. Ja tämän päivän agendana olisi laittaa tämä tuonne. Nyt on kyllä semmonen kikka, että en oo ennen nähnyt. Aha. No niin, sille ihan ite tein tuommoisen ilman kenenkään mitään appu. Eli Kuittinen teki läpiviennin sinne, niin on hyvä. 5/5. Seuraavana operaationa viritellään kolmijalkapaikalle ja sitten pistetään koneen oikeaan osoitteeseen niin sanotusti. Viritellään siihen vähän timeläpseen. Mitä täällä tapahtuu? Oliko siihen se leikeri jossain? Vai oliko sinne edes sitä leikeriä? Mikä status? Kone on paikallaan. Eri hyvä juttu. Nyt pistetään ohjaustehostimen pumppu ja sitten saadaan laittaa tämmönen hieno HKS-hihna sinne. Kyllä kelee pomppaa, kyllä kelee pomppaa. Eli mehän tässä varmaan pari tuntia yritettiin saada tuota konetta paikalle, nitkuteltiin ja ei saatana kun ei höplähä sinne. Ja no sitten pistettiin tukikumit paikalleen. Ja ruvettiin nitkuttamaan, ei mene. Ja sittenhän tuo Kuittinen tuossa viime metreillä sen keksi, että siellä oli työsylkkä oli kiinni. Tai siis niinku päningissä, eli pohjassa kytkin käytännössä. Ja laski paineet sieltä, niin humpsahti koko kone ja laatikko paikalle. Ja oltiin vaan silleen, että no, näitä sattuu aina välillä. Nyt ollaan poistamassa, mikäs tämä oli, evaappisysteemiä, eli jotakin vitun huohotusta jostain jonnekin. Niin paljon mie näistä tiedän. Mutta se oli rumaa konehuoneessa, niin otetaan pois. Very good, yes. Perkeleen johtohelvetit. Hyvää tunnia.